Ehkä se kyllä ehkä lyssyssyssälle. Why were there too many spite? Kom det lite hek, ussus, Alfred. Inga da sand. Alfred, inga sand. Ussus, hör du, Alfred. Nu hittar han en chip. Alfred, inga da skräp. Ussus, du får pipita en som du äter sand. Alfred, kom hit. Nå, spott ut den. Usch. Kom hit. Kom hit. Båsig pojke. Arthur, du var våt. Arthur var och simma lite. Nu är det mycket dimma. Jaha. Får jag vähän vaikeampi saada ote? Se menee pidemmälle. Nyt kyllä harmittaa. Ei haluaisi antaa periksi, mutta... Hyvä, Arthur! Bussi poikee! Tähden! Alfred hjälper! Hyvä! Bussi! Mistä älä heitä sitä enää? Älä heitä tää! Tää on vaikeen piiska, tää on vaikee! Oi! Bussi poikee! Bussi! Mulla on selkä ihan kuiva vielä. Kaivaatko sen sinne nyt? Tätä ei enää heitä. Tätä on niin vaikea. Täytyyhän se piilomie. Mikin se tällä tavalla myöskin siellä leikkipuistossa? Missä tuossa on se toi? Alfred, inga etan on skrev. Älä syö. Alfred, usyt. Oi, han fick sandiga. Nej! Tjöpp! Alfred hittar en keppi. Alfred! Alfred, där är Alfred. Kom hit, Alfred! Kom hit! Mörökölli! Det är så svart! Kom, Alfred! Nå, kom nu hit nu sen då! Nå, kom nu! Kom hit nu sen då, bossy pojke! Får jag se, Arthur? Oj. Alfred, kom till mig. Och nu fick du öga. Har du varit och simmat du? Alfred. Min silma, hej. Oj. Arthur, nu lät du mig pese nu. Nu kommer din märke till. Alfred on enemmän sellainen sylikoira. Hän ottaa aurinkoa vähän. Hän ottaa aurinkoa, että tulee ruskeeksi. Vill du ha bollen, Alfred? Nyt en syö sandit. Okei, ös. Det är ganska kallt den här rådimma. Kauhe sumu. No moi, är det bättre nu? Yrittää poistaa hiekkaa naamasta kylpemällä hiekkaa. Oi. Varmaan kyllä silmät täys hiekkaa. Oi, Arthur! Näetkö sä mitään? Oish! Iskikö kaihi? Oish! Nyt hän teki vielä. Hän kaivaa kuoppaa sille. Kuoppa siirtyy koko ajan. Alfredkin ihmettelee, että ei hän toi nyt tuu toimimaan. Ootsä kuullut miten kennellistä? Enna. Mennäänkö putsaa naamaa? Saa putsaa liitä naamaa. Mennäänkö putsaa naamaa? Naama on niin hupsista. Jep. Hän pati taulin tuohon. Nei, hän pati humppila. Slik treff. Jätivät humppila nyt. Arthur! Kaka. Arthur messi viin. Joo. Alfred, kom. Alfred, kom. Alfred. Så. Poissi poikke, kom.
Kaka. Moi. Moi. Oi. Hei, ei mun päällä, Artur. Pyös poikke. Mä pyydän, et saaks mä... Astor Alfred. Vad gör du för slag då? Svansen går på dig bara. Jag funderar. Ja, du funderar. Att nu har han en bra brorsa som vågar på det där viset. Ja. Du vågar, du får simma snett. Ni är så fina båda två. Så fina pojkar. Alfred, moi. Nyt tuli arskalle kylmä. Juokse vähän se. Ai, vähän paleli. Peppu haisee. Häntä haisee. Ai. Kuka on ollut mun pepussa? Joo, kuka on ollut siellä pepussa, joo. Bussiga poikaa.